ultraääni kaavin vihloa hampaani kaulaa, hammaskivi irtoaa. Käyn duunissa, talouteni kestää tämän kidutuksen. Astun sporaan, bronssinen Diana kylpee sateessa. Nuori tyttö tunkee lasten vauvia välipalan niveen. Sadettakoo taajaan työhuoneeni ikkunaa. Vaahterat huojuvat. Valmistaudun haastattelemaan työhön kelpaamattomia, työttömiksi jätettyjä nuoria. Nuoruus on hauras. Moni särkyy, ajelehtii väärään satamaan. Välinpitämättömyys vaeltaa valtiokoneistossa.